508, 15, päivä, no mitä sinulle? No, no niin, tattista tämän kertaisesta. No päivä, mikä sinut tänne kirkon kylälle lennätti?
hitto, hyviä löytöjä. Mä en tajunnut, että tuo meidän mettissä on tällaisia kostlia. Joo, kyllä mä sulle maksan näistä ihan hyvin. Thank you.
nimi. Elämän vain. Paljon puhut, teet vähän, kenen usko on tarpeeksi tähän. Uudelleen, uudelleen ja uudelleen. Menevät tilalle tänne.